Juu. Se on ruska niin sanotusti startannut. Ei virallisesti, mutta startannut. Nyt on keskiviikko, noin 10:30 illalla ja tässä rullaillaan niin kohti juna-asemaa. Miten se näin hengästyttää? No kuitenkin niin juna-asemaa kohti mennään pyörällä ja Matti oottelee siinä ja hypätään yöjunnaa. Ja junalla sitten Helsinkiin ja siitä sitten matka jatkuu kohti Latviaa ja starttia. Possujuna aika täyteen pakattu. Paljon enemmän kuin suurimmalla osalla ruskakuskia, mutta että näin mä ajattelin, että tää voisi olla jeppis. Ja näillä valinnoilla mennään, että pikkusen väpäättää tää pyöräkaan ja yhdellä käydä, mutta että eiköhän tää tässä tasoitu tää meno, kun pääsee vauhtiin. Aika painavalta tuntuu. Mutta että en tiedä mitä näkyy siitä, mutta että tämmönen molemmin puoli samanlainen. Nyt mennään hiljaisia illan yöksi kääntyessä niin hiljaisia pyöräteitä pitkin niin kohti keskustaa. Ja mä otan klipiä sitten kun ollaan tuossa Saleen kohdalla. 9 on lämmintä ja tuntuu aika rapsakalle. Mutta että tähän kai sitä pitää nyt tottua. Kylmä. Mutta että hyppäähän satulaan ja elekkari, katsotaan mihin päädytään. Koko päivän jännittänyt ihan hulluna. Päivät on pitkiä ja raskaita ja ei tämä helpolla tuu. Eikä mä oo oottanutkaan tätä helpolla tulleen, mutta että on ainakin lähetty kokeilemaan omia rajoja ja katsomaan, että mihin miehestä on. Kaikki tähän mennessä brevetit on ajettu maaliin ykkösellä, että siinä mielessä olisi ikävä lopettaa tää todennäköisesti viimeinen brevetti, minkä ikinä ajan, niin keskeyttämiseen. Mutta että katsotaan, että mitä tässä tulee ja kuinka väärässä tai oikeassa olinkaan. Ollaanhan kuulolla. Moro moro! Mikä Matti ensimmäistä MP:t? 2. 2. 2/2. 2/2. Täällä ollaan. Käytiin justi S-Marketista hakkeen hyttieväät ja tultiin tähän oottelemaan Vartoon junna. Siinä se on. Koko kommeus. Matti jätti työkalut, eli ruokailuvälineet ja mukit kotiin. Ei oo lautastakaan tällä kertaa kahden. Nyt on... meni omasta mielestä. Ei, toivottavasti nuo on nyt ensimmäiset ja viimeiset, mitkä on jäänyt. Ettei enempää jäisi. Mä en tiedä mitä mulla on jäänyt ja mitä mulla on mukana. Ehtiikohan aamulla vertiksi? Hyvin ehti. Mennäänpä hyttiin kohta. Ja tässä jaksossa Matti laittaa... Kattokaa näitä pyöriä. Pikkusen patee lastettuilla. Ootan mä siirrän hommaa. Ei, hyvä huomio. Ei tuo. No niin, hyttiin päästy ja huijattiin leivät tuosta naamaan ja pyörän asetteluvideosta nyt tuli semmonen niinkö tuli ja semmoista oli asentelukin.
ei ollut oikein vamos. Matti on niinku sen näköinen, että se olisi niinku paskalla. Nää on nää yhteisellä matkalla. Taas mennä. No. Vetänkö niinku Norjassakin? Samalla asenteella. Teet. Yhtä freesi. Ekana päivänä all in. No vähän nyt vaikuttaa samalla tavalla, että me lähdetään aika all in, kun me lähdetään yötä vasten polkeen. Niin siinä mielessä vähän pelottaa, että ei saa semmoista, että aamulla olisi päässyt lähteä ajanut päivän, tai jos lähtenyt vaikka päivällä, jos samoin jää yöhön ja laittaa nukkuun. Niin nyt heitään semmonen vuorokausi ympäri. 24 tuntia. Pitää ostaa enemmän lonkeroita. Niin joo. Täällä. Reissu. Äkkiä sitä vielä ostaa. Mä ajattelin Latviasta ainakin sen verran, niin näillä reissuilla on märkää, kannata hirveästi vettää, mutta jos siellä arpuusi noita smoothie sooreja löytyy, niin aion varmasti huitaa pari tosan matkalla. Ihan pakko. On pakko tehdä. Mutta muuten niin. Tässä nyt melkein 2 päivää nyt odotellaan. Ihmetellään ennen kuin päästään ajamaan. Joo. Saatiinhan tuossa aija. 11 kilsaa tuli mulla. No, sama. Vahavat 11 kilsaa. Mm. Mutta lähdetäänpä tällä liikenteeseen, niin kohta nukkumaan ja aamulla kun laivaa ja märkää. Eli seuraava video tulee siinä 2-3 aikaa aamuyöllä. Niin jo. Just alettiin nukkumaan. Ja käy vähän tuolla ravintolalaudussa. Mutta joo. Palataan. Heippa. Noita munakarvahan tuossa. On se. Oikein housussa ollut. No niin, huomenta. Ne videot sitten. Huomenta. Me ollaan perjantai. Tai nyt on perjantai ja me ollaan minä ja Matti. Istutaan junassa ja käytiin hakee kahvia ja croissanttia ja tunnin päästä ollaan Helsingissä. Siitä sitten lähtee. Taas seuraava etappi kohti tuntematonta. Kyllä me tietää mihin mennään. Niin, mutta mitä siellä on ja miten me sinne päädytään, niin ne on aina omia juttuja. Koko ajan juna menee väärään suuntaan kotiin, kotoa. Eipä siinä. Sen verran hyvin lähtee juttua nyt, että katsotaanpa myöhemmin uudestaan. Patekin on kellon mukaan nukkunut tosi hyvin. Oho. Sussiun. Ei, Ihan heippa. No. MPtä. Junamatkasta. 4/5. Siinä se on. Se on. Nyt me häivytään täällä. So. Mä tulin dokumentoimaan tää tekemisen meininki. Ota hyvä, mä vielä vattan sisään. Tässä nähdään minkälaisia organisaatioita. Tää laihuttaa, tää ei super wide, vaan super thin. Mä mietin sillä jättää sen tähän, että sä pääsette välivoista kulkemaan. Niin. Tää on semmonen tilanne, että teillä on 5 pyörää. Ja vielä yksi ulkona. 5 pyörää sisällä. 1 pyörä kyllä mahtuu vielä tähän. Onko se viimeinen? Niin jo. Joo, mutta Vielä me tänne kattele. Siinä on vielä 1 pyörä. Siellä on aika täyttä. Ja pyöräkerro on täyttä. niin helppoa. Puolella ottaa myötä tuuli ja auringonpaiste koko ajan. On väliä, jos on sellaista niin kanavissa on siinä, että kyllä nämä sen verran painaa. Ilmastointi olisi täällä on semmoinen. Joku on jäänyt. Ei sun pate sun sylly. Ei se haittaa. Ei oo ekaa kertaa.
Eikä viime. Jotenkin meillä on teltassa niin vähemmän tilaa, kun meillä on nyt tässä. Huomenna. Täällä ollaan. Someita. Ollaan kovin tubeetta. Aamupalaa syöty. Vielä ilta asti pitää soottaa ja sitten lähdetään ajelemaan. Palata. Tervetuloa Liepaja. Täällä me ollaan Matin kanssa. Ai vitsikö sä siis muutaman päivän ajat tämmösen kelissä? Tämähän se on luvan. Mutta onneksi Oulussa on ollut jo yöllä pakkasta. Tästä nauttii. Joo, on kaunis kaupunki näin 50 metrin perusteella. Täällä mestarit neuvottelee. Mikä on tilanne? Ilmeisen hyvä. Puolet hanskoista on kanoissa. Puolet? Jos niitä on 2, niin se ei ole paha tilanne. Jos niitä on 8, kato niin... molemmat mitkä löytyy, niin on samankäinen. Niin, että oliko vasen vai oikein vai onko niinku puolet molemmasta hanskista puuttuu. Kynsikkääkö mitä sanotaan tietysti? Joo. No ei se sinänsä vaan, mulla on noita hanskoja tuolla. Ei tässä nyt niin tarkkaan itse asiassa ole. Kädet taskussa. Siinä on nopea näkö. Silloin ensimmäisenä ollaan Kilpisjärven. Jos pyörästä on kiinni. Ja siinä on mitä enemmän hidastuu, niin sitä enemmän panostettava. Starttialue on siinä. Kohta mennä. Eikä meinata. No, jännittääkö? Ei yhtä. Ei? Ei yhtä. On se kova. Ei yhtä? Mikäs tässä jännittäisi? Aika kova. Mä oon pyöräillyt ennenkin. Meikä imaaseen jätkätä tuota itseluottamusta. Jouduks mä nyt sun tupeen? Joo. Sä joudut kostaks mun tupeen? Ei oo. Ristikuulustelu. Ei jännitä yhtä. Ei. Ikinä ei oo jännittänyt. Ei ikinä, mä oon ajanut paljon pyörää. Tää on varmaan sitä kontenttia. Tää on just. Onks täällä somettiin? Oh. Sometetaan oikein tulee. No. Siinä on YouTube, suurin tähti, ruskatähti. Siis Matti. Onko Matti vielä hommat levällä? Ei.
Ei oo enää. Ei, se on hyvä, että on kesäkengät täällä 20 ruskalla. Mutta mä toivon, että tää muuttuu jossain Hotellin pihalla tapahtuu lähtövalmistelu. Lähö hetki. Siellä on tekijät on rivissä. Mutta missä on Matti? Mattia ei näy. No niin, reissu on avattu ja ensimmäiset kilometrit on ajettu. Lähtö oli semmoista hässäkkää, että en ole alkanut siinä kuvaamaan, mutta että täällä me mennään Surmatin kanssa. Yeah! Let's go! Pyritään ajaa kaikki kelvit, mitä on tarjolla, niin on sitten mukava mennä tuonne ajoraalle, kun semmonen paikka tulee. Siististi no ainakin tässä vaiheessa vielä ajelle nuo autolle. Semmosta. Heippa! Hämärää kuvaa. Ollaan jotenkin tässä pikkupaikkakunnalla. Matti on siinä. Vielä tuntuu ihan hyvältä. Skuula! Tää näistä ruotsiksi kirjoitettu. Isäntä ohitti meidät äsken. Joo, vulli menee tuolla horisontissa. Ja tuliko tyhjää ohi ja näytteli semmosia jotenkin rivomerkkejä. Kahta sormia ja kaikkia muuta ja huuteli sieltä, että pois tietää lokkaat! Antakaa kokeneille tilaa ja mehän annettiin. Nyt se tuolla tekee varmaan jotakin YouTube-videoja. Meikällä ovat vaan keula niinkö vanha mummon tekohampaat. Eipä siinä, jatketaan. Ei tää varmaan näy tähän kameralle, mutta että on siistin näköinen pikkutie. Mikä tää paikka oli? En muista. Srepskejä. Ollaanko vaikka niin? Ja Latvian paikka, kun ei maa. Aha. Hyppy. Oh. Jäänyt vähän kuvailut vähemmällekö. Täällä on niin turkasen pimiä ja turkasen kylmä ja tää on nihkiä tää tekeminen nyt. Ei semmoista mitään kummempaa, ei vaan niinkö jotenkin sylttää nyt. Eikä tää kylmyys ja pimiä ja 2 yötä niin olen valmistanut tosi junassa meni höpsisyö ja eilen oltiin niin myöhään sillä perillä ja se hotellin kanssa tuli ongelmia ja ne laskutti liikaa ja sitten sitä vatvottiin illalle tai 2 aikaa yöllä ja nyt mentiin nukkuun ja 8 aamupalalle ja päivällä yritetty nukkua vähän päikkäreitä, eli vähän semmoista. Niin, nyt on vähän tämmönen päivä. Kello on 3 yöllä. 4 tunnin päästä ehkä nousee aurinko ja 90 suurin piirtein Riikaa on matkaa, että ihan hyvin tää on edennyt, mutta ei se auta kun laittaa poliinta toiseen eteen. Kyllä tää joskus loppuu. No niin, Matti MP tilanteesta. Täällä on 4 lämmintä ja mikään täällä ei ole niinku oikeesti mitään. Tyhjää asfaltitietä ajettu aika monta tuntia. Ja on kylmä ja sitten täällä on se niinku usvakohtia, jotka ihan pirskatin märkiä ja kylmiä kohtia. Vaikka täällä on niinku 4 ja valmiiksi, niin on ollut niinku tosi kylmä yö.
Viimeinen oli 11 vai 10 alimmillaan täällä lämmintä. Nyt löydettiin tämmönen koppi, mistä saatiin pikku luukusta kahvit. Ei päästy sisälle asti. Mutta täällä ei oo niinku kahviloita tai huoltoasemia eikä mitään. Yksi oli silloin ja siinä me käytiin ja sen jälkeen ei oo ollut sitten toista. En tiedä. Porukka lähti kyllä niin keveillä varusteilla. Me mietin, että mitenhän ne tarkenee tuolla. Kai ne tarkenee. Kovat on kovin. Meillä on 40 riikaa vielä matka. Sitten toivottavasti pääsee ainakin sisälle vähän miettiä, että mitä sitten jatketaan. Ei tässä auta muuta kuin polkia eteenpäin. Muuten tänne jäätyy pystyyn. Ei ollut ihan semmonen ensimmäinen ruskayö, mitä ajattelin, mutta varmaan se tämmöistä pitää sitten ollakin. Aletaan lähestyä Riikaa. Noin 15, vähän alle 20 jäljellä. Päiväkin alkoi koittaa. Alkaa taas elämä yö. Oli vähän synkkä yö. Eikä ihan vähäkin. Ei. Oho. Lähestymme Riikaa. Pitää tonne ylös mennä. Matin kanssa ajetaan Rantabulevardia. Näkyy ehkä pikkusen joku järvi. Ne on isoja. Isoja on talot. Tällä alueella. Valmeera. Tosi hyvin menne. Mihin toi? Sinnekö me lähdetään? Mihin sitten? Sinne! No niin, me ollaan Matin kanssa täällä Valmeerassa. Ja seuraavaksi otetaan suunta niin tuonne Latvian rajalle. Ja siitä Riikan puolelle, eikö tuonne Riikan puolelle, eikö Viron puolelle? Valka. Ja ajattelin, että me nukutaan Valkassa yö, että jos sieltä saadaan huone.
Saa nähdä. Kovia juttuja Latvian metsässä. Huomenta. Tämä on virallinen toinen päivä. Eikö tää ole? Toinen päivä. Joo. Kello on 6. Sunnuntai-aamu. Ja lähdetään kohti Tartua tästä ajelee. Nyt ollaan tässä Valga ja Valga kaupungissa. Eri Latvia ja Viro. Tämmönen oma yhteiskaupunki. Me lähdetään tästä suuntaan eteenpäin. Ja katsotaan mitä voi kuvata. Että no, tiet on semmoset, että siellä ei pysty kuvaamaan kyllä ollenkaan. Mutta että kerätään materiaalia mitä sattuu tulemaan. Eilen jäi kyllä kuvailut kuvaamatta, kun oli niin hirviä liikenne. Oh. Varmaan joku 500 ohitusta ainakin tuli. On, se on niinku valtatien reuna, missä ei pienarta ollenkaan. Niin eilen jättiin käytännössä koko päivä semmoista. Mutta joo, lähdetään matkaan. Moi! Täällä me ollaan Matin kanssa Virossa. Reilu 10 Tarto. Tämmöstä tietä tämä päivä on ollut. Tai aamu. Tämä päivä on vielä aamu. Kello on 9:30. Täällä on välillä niin semmosia peltoja, niin aivan kuin maissipeltoja. Kasvaako Virossa maissi? En tiedä. Häh? Me ollaan nyt jossakin päin Alekseella tai joku muu paikka Tartu ja Tallinnan välillä. Löydettiin tommonen moottoripyörä. Tervetuloa Tyrnävän simulaattori Pohjanmaalle. Juumettu vastatuuli ja vastasivutuulia. Ei tää etene mihinkään. Täällä kun Mati pikku suojassa on, niin tässä pärjää, mutta että ei tarvitse montaa kilometriä ajaa vetomiehenä, kun on eväät syöty. No onneksi ei oo enää joku 70 kilometriä Tallinna. Ei tuu ilmaiseksi tämä kilometri. Jos äsken haukutti, että on nihkiä ajaa, niin päästiin Matin kanssa tämmöiselle tielle. Tää on heti maistuvampaa. Noin 60 Tallinna. Oh yeah! Hei! Tuolta ei Tallinna. Just kiikuttiin tuon junaradan yli ja vähän hiekkatietä ja semmoista ja maantiepyöräilylle tehtiin reitti. Ei se aina mene nappi. Nyt kohti keskustaa. No niin, jätkät on Suomessa. Espoossa. Ollaan me oltu jo aika monta tuntia. No, mutta me Ollaan ollaan videolle nyt Suomessa. Niin jo. Espoon keskusta. Käyty kiertää rastit. Sekoiltu. Kello on 3 yöllä. Puoli neljä maanantai. Lähdetään tästä ajan mäkkärille ja syömään. Ja sitten mietitään kuviot, että mitenhän tässä mennään nukkumaan vai mennäänkö ollenkaan. Mutta että pahoitellaan, että ei olla hirveästi kuvattu. Mutta että Se nyt on ollut vähän semmoista. Ei tuolla oikein pystynyt kuvailemaan tuolla Virossa ja Latviassa, kun oli aika ruuhkaisia ne meidän tiet. niin jo. Ja sitten oli kiire. Kiire on ehkä semmonen, että hei, meillä on aina kiire. Kiire, niin oli, että lautalle ehti. Niin se oli pakko tehdä. Ei siinä ollut paljon vaihtoehtoja, sinne ei kyselty. Jäi meillä
45 minuuttia asti, kun me nyt päästiin laivaan, että lautta lähti. Sunnuntai-aamuna lähdettiin 6 ajamaan ja me ajetaan vieläkin. On 315 kilsaa tänne ajettu. 18 tuntia ja risat ollaan ajettu tänne. Me on tänne ajettu 35 kilometriä. Niin, maanantai. Niin, 280 ajettiin niin kuin eilen. Semmosta. Se on semmoista, kun on tämmöiset jalat ja... Tyhmä pää. Niin. Yllättävän hyvin. Sanotaanko näin, että en olisi lähteä uskonut, että tämä näin hyvin kulkee meille. Toivottavasti se kulkee loppuun asti. No, käsikö ajaa pois? Jes, hei sup. Huomenta Tampereelta. Se on tiistai-päivä. Aamusta. Tähän loppu minun ja Mati ruskapyöräily 2023 osalta. Mennään juna-asemaa kohti ja katsotaan sitten, että junalla kotti. Matilla on polvet sen verran tohojana, että ei tuossa tuu mitään. Että nyt me tässä käytännössä rullaillaan ja sekin tekee hirveän kipiä. Että pitkä olisi matka Kilpisjärvelle ja sitten, että noilla polvilla kun ajaa, niin se on varmaan todennäköisesti entiset polvet sitten kotas perille. Ja tietenkin aikaahan menisi, me oltais 2027 vuonna, niin maalissa. Mutta nää on näitä. Harrastuksen osa harrastusta. Näitä tulee. Tää tuli niinkö salama kirkkaalta taivalta tämä kyllä ongelma, että alkoi tosi nopealla. Se ei paljon varoitellut ja kysely fiiliksi, että aloitteko pojat polvivaiva vaan. Se antoi se. Suoraan Lappaan tarjoili. Mutta että hyvä reissu. Aivan älyttömän hyvä reissu ollut meille. Että ollaan nähty Latvialla, nähty Viroa. Meillä on ollut helvetin hauskaa. On ollut semmosiakin hetkiä, että ei ole ollut niin hauskaa, mutta että ei mitään semmoista, että mikä olisi vaikuttanut mihinkään. Mutta se, että huono syöminen, huono nukkuminen, niin välillä vähän leimahtaa ja se menee aika nopeaa ohi. Syö olisi voinut paremmin ja nukkumista nyt ei. Vähälläkin nukkumisella on kyllä pärjätty hyvin, että se ei ole ollut ongelma. Mutta syöminen ja tauottaminen, niin se on kans mennyt meille ihan vihkoon tämän reissun osalta. Joka päivä sanottu, että tää on viimeinen päivä, kun veetään tällä tavalla ja seuraavana päivänä taas let's go. Syömättä koko päivä ja sitten tuntuu pahalta. Nää on näitä. Satuttiin vaan niille ruokapaikoille tosi huonosti tai huonoihin aikoihin aina, varsinkin Latvian osalta. Siellä alkoi se ensimmäinen sirklekoon jälkeen olla vähän semmoista, että ei oikein nää kolmioleivät ei oikein lähellä. Vitriinissä eväät näytti siltä, että ne on ollut 3 kuukautta siinä. Ja olisi vielä mennyt, jos olisi 3 päivää. Tomaattiroisatit siinä, mutta ei näyttänyt niin tuoreilta. Sitten kun ei oikein sitä odaria jaksa 2 päivää. Ja olihan meillä retkikeiti ja lämmintä ruokaakin, mutta oli niin, yöt oli niin pirun kylmiä, että... Eikä meillä ole tulenta, kun ei me saatu siihen liekkiä siihen meidän. Niin sehän, mutta sekin hoidettiin sitten, että ostettiin tulitikkuja, mutta se, että on niin kylmää, että ei vitti pysäkillä seistä sitä puolta tuntia, että saa lämmintä ruokaa. Mieluummin ajo. Mutta karkilla päivänä lopulta, ettei sitäkään jaksaa suklaata, niin ei vaan jaksa syödä. Ei, alkaa tökkiä aika nopeasti. En tiedä mitä sitä olisi pitänyt pakata mukaan sitten, että olisi pysynyt se syömisen into yllä. Onko se aina pizzeriassa 3 pizzaa, että 2 veät naamaria ja 1 otat mukaan? Niin, sitäkään se varmaan on. Niin, tai laukku tyhjänä ja ostanut seuraaville etapille ja se nyt pussipysäkillä niitä eväitä sekaan, jos oli järkevit. Mutta joo. Tää oli tämmönen. Tää on tässä. Kiitos kun olit mukaan. Saa nähdä minkälainen video tästä tulee, kun ei mulla paljon heitty kuvaamaankaan motorin laajasta.
Mä katon mitä mä saan riidittyä kassauksesta. Moro!